Terve ja hyvää joulua. Kuulit ihan oikein. Hyvää joulua. Joulu kestää nimittäin tuonne loppiaiseen saakka. Eli 6. päivään tammikuuta 2025 asti. Eli vielä voimme toivotella todellakin sinne tammikuun alkuun asti hyvää joulua. Mutta kun päästiin 300-luvulle ja vainojen aika alkoi helpottamaan, niin silloin kristillinen kirkko määritteli, että joulua on syytä viettää aivan erillisenä juhlana, koska se on niin suuri tapahtuma, kun Jumala tulee ihmiseksi. Ja teologisesti ajatellen se on todella syvä iso tapahtuma, että kaikkivaltias Jumala tulee alas ja hänestä tulee todellakin 2 jalalla kävelevä, haistava, maistava, väsyvä, puhuva ihminen. Ja niinpä silloin kristillinen kirkko määritteli, että Kristuksen syntymäjuhlaa vietetään 25. päivä joulukuuta. Ja siis 300-luvulta lähtien näin on toimittu. Samassa paketissa oli nimittäin 6. tammikuuta Kristuksen syntymä ja Kristuksen kastejuhla. Ja näillä oli yhteinen nimitys teofania, Jumalan ilmestyminen. Jumala ilmestyi ihmisessä, kun hän syntyi tähän maailmaan. Ja kolmiyhteinen Jumala ilmestyi Kristuksen kasteen yhteydessä, kun poika kastettiin. Hän oli siis vedessä kastettavana. Ja isän ääni kuului, tämä on minun rakas poikani, kasteen yhteydessä, ja pyhä henki laskeutui kyyhkysen lailla hänen päälleen. Ja nämä 2 isoa ilmestystä erotettiin siis toisistaan. No itse kun olen ortodoksi, kuten voit tuosta taustasta päätellä, niin meillä osa ortodokseista, ja itse kuulun heihin, viettävät pidennettyä joulua. Osa ortodokseista aivan oikein vie joulukuusen ja joulun liittyvät koristeet pois silloin loppiaisena 6. tammikuuta, oikein toimittu. Ja osa taas siitä tekee niin, kuten allekirjoittanut, että jouluun liittyvät vermeet viedään ja ajatukset joulusta puhdistetaan vähäksi aikaa päästä pois, ainakin juhlamielessä, niin siten, että vietän ikään kuin 2 joulua. Ensimmäinen joulu on silloin 25. joulukuuta ja sitten teofanien juhla on ikään kuin se toinen joulu allekirjoittaneelle. Ja näin ollen joulu päättyy siis teofania-juhlan päättyessä, eli 2025 vuonna se osuu 14. päivään tammikuuta 2025. Joten siihen asti älkää hämmästykö, jos vielä siellä vaikkapa tammikuun 10. päivän kieppeille toivottelee hyvää joulua, koska se on vielä joulun aika. Noin niin kuin edellä mainitussa logiikan merkeissä. Joten näillä 5 minuutin puheilla toivottelen sinulle hyvää joulua. Ja samalla muistutan vanhojen kirkkoisien hyvin mielenkiintoisesta ajatuksen juoksusta. He sanoivat, tai kysyivät aikalaisiltaan, ja tämä kysymys on edelleenkin hyvin ajankohtainen. Mikä on sielun normaali tila? Mikä on sielun normaali tila? Ja vanhat kirkon isät sanoivat, että sielun normaali tila on se, että ihminen kysyy itseltään, mitä Jumala tahtoo, että minä teen. Hyvää joulua.